olisi imuri myynnissä. Joo. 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 Onko sun kaikki jäävä? No ei nyt mitenkään hyvin kyllä voi sanoa. Sossu maksoi vihdoinkin mulle treenipillerit. Mikäs eikö sulla oo mitään joukkoa ollut kiikari? No ei, mä oon pyörinyt niistä chattipalstoilla, mutta ei kukaan tämmöstä vanhasta ukosta enää kiinnosta. Hormonit hyrrää vihdoinkin! Ei hemmetti. Mä oon ton alakerran pitkätukan Tchaikovskia kuunnellut kyllä koko päivä. Nyt saa alkaa riittää. Että mä näytän tolle tyypille, että miten täällä käyttäydytään oikein. Kuuntele siis heviä. Kuules nyt. Joo. Joo. Ai joo. Joo. Voi. Joo. Anna. Joo. Tulit töistä sitten. Mites siellä? No ei olla painettu jätkien kanssa 60 tuntia viikkoa. Vähän mehu pois. Tuollaista toi työelämä on. Sama se on meillä. Ei siellä niinku mitään muuta kuin työtä. Ei kyllä jää verojen jälkeen mitään käteen. Totta. Jos tuli sossumassit, lähdetään yhdillä. Morjes. Morjes. Me ollaan lopun aikoja odottaa. Mitäs sä oot? Ai joo. No me halutaan meidän mukaan.